Katsotaanpa sitten Pinokkiota. Pinokkio seikkailee. Olipa kerran kiltti vanha mies nimeltä Geppetto. Hän asui pienessä talossa kultakalassa Kleijon ja kissansa Figaron kanssa. Talossa asui lisäksi ystävä nimeltä Samu Sirkka. Geppetto osasi tehdä puusta ihmeellisiä kapistuksia. Eräänä päivänä hän teki nuken, joka näytti pieneltä pojalta. Hän kutsui nukkea Pinokkioksi. Voi kuinka toivoisinko, että Pinokkio olisi oikea poika, hän sanoi. Olisi hauskaa saada poika. Hyvä haltijatar kuuli Geppetton toiveen. Hän tuli sinä yönä taloon, kun kaikki nukkuivat. Hän kosketti Pinokkiota taikasauvallaan ja yhtäkkiä pieni puunukke alkoi elää. Entä mitä Pinokkio teki ensimmäiseksi? Hän yritti ottaa Kleijon kultakalamaljasta. Ei, Pinokkio, huusi Samu Sirkka. Pane kala takaisin. Melu havahdutti Geppetton. Hän ei ollut uskoa silmiään. Hänen puunukkensa lauloi ja tanssi. Iloissaan vanhus syleili Pinokkiota. Poikani, hän sanoi. Oma pieni puinen poikani. Geppetto halusi laittaa aamiaista Pinokkiolle, mutta kaapissa ei ollut mitään syötävää. Anna minun mennä ulos ostamaan ruokaa, isä, Pinokkio pyysi. No sinäpäs vasta kelpo poika olet, sanoi Geppetto, ja vanhus antoi Pinokkiolle hieman rahaa ja ostosluettelon. Samu Sirkka ei ollut niinkään varma siitä, että Pinokkio olisi kelpo poika. Seuraan häntä, sitten hän näen, hän aprikoi itsekseen. Pinokkio kulki katua onnellisena. Hän hymyili kaikille ja kaikki hymyilivät hänelle. Oli kiva olla oman nokkinensa suuressa maailmassa. Poika nimeltä Lampuunsydän oli myös ulkona omia aikojaan. Hän oli paha poika. Hän kertoi juttuja, jotka eivät ole totta, ja hän varastelikin. Pinokkion nähdessään Lampuunsydän sanoi, ahaa, tuota puupäätä pystyn varmasti puijaamaan. Moi kaveri, sanoi Lampuunsydän. Mitäs sinulla on tuossa? Rahaa, vastasi Pinokkio. Olen menossa ostamaan ruokaa. Ha, miksi et osta makeisia? Lampuunsydän ihmetteli. Ne maistuvat paljon paremmilta. Ei, Pinokkio, älä kuuntele, huusi Samu Sirkka. Ja Pinokkio ei ollut kuulevinaakaan. Hän seurasi Lampuunsydäntä makeiskauppaan. Mistä sinä olet saanut noin paljon rahaa? Kysyi makeiskaupan myyjätär. Isä antoi, Pinokkio vastasi. Makeisiinko? Myyjätär kysyi. Niin, makeisiin. Se ei ollut totta. Yhtäkkiä Pinokkion nenä alkoi kasvaa pidemmäksi. Hän livahti makeisinen ulos puodista niin vikkelästi kuin ikinä taisi. Anna minun kantaa pussia, Lampuunsydän ehdotti. Se on minulla paremmassa turvassa. Minä olen isompi. Pinokkio oli sen makeispussinsa ja hänen hämmästyksekseen Lampuunsydän sieppasi sinne juoksi tiehensä. Se oli makeisten menoa. Mitä tapahtui, kysyi Samu. Missä sinun isäsi antamat rahat ovat? Kadotin ne, Pinokkio sanoi. Ja siinä samassa hänen nenänsä piteni taas. Sinä et kadottanut rahoja, Samu sanoi. Sinä käytit ne makeisiin. No, osta edes tälle rahoilla vähän ruokaa Geppettolle. Kotiin kävellessään Pinokkio kantoi ruokapussia kasvojensa edessä. Hän ei halunnut kenenkään näkevän hänen pitkään nenänsä. Viikas vanha kettu, laiha nälkäinen kissa lymyilivät erään sillan korvassa. Haa, katso tuota puupäätä, sanoi nälkäinen kissa. Hänellä on pussillinen ruokatavaroita. Tervehdys, poika kulta, sanoi Mikko Repolainen. Sinä näytät juuri sellaiselta pojalta, joka ehkä haluaisi nähdä nukketeatteriesityksen. Nukkenäytelmän, Pinokkio huudahti. Tottahan toki. Tietysti tahtoisin, miten pääsisin sinne. Minulla on pääsylippu, kettu sanoi. Jos sinä annat meille ruoat, niin minä annan sinulle pääsylipun. Onhan tuo sinun ruokapussisi vai mitä? On se, Pinokkio vastasi. Ja taas valhe. Pinokkio nenä piteni. Mutta hän ei siitä piitannut. Olihan hänellä pääsylippu. Ihmisiä odotti nukketeatteriin pääsyä. Jotkut suuttuivat, kun Pinokkio puski heitä pitkällä nenällään. Parempi on enää olla valehtelematta, Samu Sirkka sanoi. Sinulla on nyt liian pitkä nenä tuon kokoiseksi nukeksi. Käykää sisään, huusi lipunkeräyskopperossa seisova mies. Pinokkio meni hänen luokse ja antoi lippuunsa. Tämä ei ole pääsylippu, mies vastasi. Se on vain paperilappunen. Mene pois, pieni poika, ja vie pitkän nenäsi mennessäsi.
Pinokkio parka. Hänellä ei ollut rahaa, ei ruokaa eikä lippua. Hän istahti laatikolle ja alkoi itkeä. Juuri silloin eräs mies kurkisti teltasta. Mies oli heipparalla, nukkemestari. Kappas vain, sanoi heipparalla. Nukke vailla lankoja. Osaatkos muutakin kuin itkeä, pikkunukke? Osaan laulaa ja tanssia, Pinokkio vastasi. Näytähän minulle, heipparalla pyysi. Ja Pinokkio tanssi, hän lauloi. Hän teki kärrynpyöreä, hän jopa seisoi päällään. Sitten heipparalla näytti nukkensa Pinokkiolle. Hän nyki langoista ja nuket sätkyttelivät jalkojaan. Sinä et tarvitse jalkoja, sanoi heipparalla. Lähden mukaamme, sinusta tulee esityksen tähti. Älä kuuntele, Pinokkio, mene kotiin Kepetton luokse, Samu neuvoi. Mutta Pinokkio ei halunnut mennä kotiin. Hän halusi olla tähti. Esitys alkoi ja Pinokkio aloitti tanssissa. Katsokaa, ei lainkaan lankoja, hän huusi. Ja kaikki osoittivat suosiotaan. Mutta toisissa nukeissa oli langat. Ja Pinokkion pitkä nenä takertui lankoihin. Hän tömähti istualle ja lattialle ja kaikki alkoivat nauraa. Yhtäkkiä Pinokkio oli perin onneton. Hän ei pitänyt siitä, että ihmiset nauroivat hänelle. En taida ollakaan kovin suuri tähti, hän sanoi. Tahdon kotiin Kepetton luokse. Hei, sinä minkään kotiin mene, sanoi heipparalla. Sinä kuulut nyt minulle. Tämä lintuhäkki on tästä pitää sinun kotisi, pieni pitkänenäinen ystäväni. Apua, huusi Pinokkio häkistä. Päästäkää minut ulos. Mutta sätkynuket eivät pystyneet auttamaan. Ne eivät voineet liikkua, ellei joku vedellyt langoista. Eikä Samukaan voinut auttaa, hän oli liian pieni. Mutta hän saattoi hakea apua. Samu juoksi lujaa Kepetton kotiin. Kepetto, hän huusi. Sinun täytyy tulla pelastamaan Pinokkio. Nukkemestari heipparalla on pannut hänet häkkiin. Onko pieni Pinokkio-parka häkissä? Kepetto päivitteli. Ja vanhus seurasi Samua pimeällä kadulla. Hän kantoi lyhtyä toisessa kädessään. He löysivät Pinokkion häkistä heipparallan teltasta. Älä ole huolissasi, poikani, Kepetto sanoi. Minä autan sinua, hän aukaisi häkin ja nosti Pinokkion ulos. Yhtäkkiä heipparalla tuli juoksujalkaa. Varas, hän huusi. Tuo on minun nukkeni. Juokse, Pinokkio, Kepetto huudahti. Ja Pinokkio juoksi ja Kepettokin juoksi, mutta vanhus ei huomannut avointa matkaarkkua. Hän pudota mätkähti siihen. Ahaa, nyt minä sain sinut, karjasi heipparalla hirmuisella äänellä. Minä pelastan sinut, isä, Pinokkio huusi. Ja hän juoksi nopeasti tikkaita palkille, josta sätkynuket riippuivat. Pinokkio pudotti nuket lankoineen päivineen heiparallan päälle. Nukkemestari ei voinut hievahtaakaan. Kepetto oli turvassa. Urhollinen kelpo Pinokkio, niin Kepetto sanoi. Ja hän syleili pientä poikaansa. Sitten Kepetto, Pinokkio ja Samu juoksivat kotiin, minkä koivistaan pääsivät. Heti kun he olivat turvassa kotona, Kepetto katsoi tarkemmin Pinokkiota. Mitä sinun nenällesi on tapahtunut? Hän huudahti. Kerron nyt totuus, Samu neuvoi. Ja tällä kertaa Pinokkio puhui totta. Hän kertoi Kepettolle kaiken, ihan niin kuin oli tapahtunut. Hänen kertoessaan hänen nenänsä lyheni lyhenemistään. Ja lopulta se oli juuri sellainen kuin Kepetto on alun perin laittama. Pinokkio päätti, ettei hän enää koskaan valehtelisi. Tällainen kirja. Tämä on näitä Walt Disneyn kirjoja. Pinokkio on vuodelta itse asiassa 1973, mutta tämä kirja on painettu 75. Eli tämä kirja on tasan yhtä vanha kuin minäkin olen. Tämä ainakin lähestulkoon. Itse asiassa nämä kaikki tuommoiset Disney-sadut on hyviä satuja. Niitä kannattaa oikeasti lukea. Tai kuunnella. Tai miten vaan. Lukea ja kuunnella. Ja ylipäätään kaikki sadut on ihan mukavia. Mut joo, semmoista se on. Yritettiin lukea pieni iltasadun tynkä tässä, vaikka kello onkin vasta päivä, mutta ei se mitään haittaa. Eli voimme vain sanoa sitten, että hyvää tulevaa yötä, koska kyllä se yö sieltä vielä jossain vaiheessa tulee.